Koko perheen bingo. Koko perheen bingo on päiväkoti-ikäisille lapsille suunnattu peli, jolla saadaan tuotua ympäristön kannalta kestävät valinnat osaksi arkea sekä esiteltyä niiden moninaisia hyötyjä sekä lapsille että heidän perheilleen. Koko perheen bingon avulla pyritään leikillistämään kestävien valintojen tekemistä sekä madaltamaan kynnystä valintojen ottamiseksi osaksi jokapäiväistä elämää. Koko perheen bingon toteuttamiseksi on valmiit materiaalit. Bingokortti, taustat päiväkotiin sijoitettaville rasteille, ohjeet toteuttamiseen. Näiden lisäksi tarvitaan tavanomaisia askartelutarvikkeita, värikyniä, paperia ja tulostin. Toteutus. Bingon toteuttaminen tapahtuu seuraavasti. Päiväkodissa tulostetaan valmis vihkopohja. Vihko taitellaan ja lapsi saa värittää oman vihkonsa mieleiseksi. Perhe tekee vihkossa olevia ympäristötekoja yhdessä omassa tahdissaan. Lapsi voi raksia vihkon ruutuja, kun niihin kirjatut teot toteutuvat. Yhdessä tekemisen ja vihkosta löytyvien tietoiskujen avulla lapsi ja muu osallistuva perhe pääsee tekemään matalan kynnyksen kestäviä valintoja arjessaan ja oppimaan niiden hyödyistä. Päiväkotiin valmistellaan seinälle erilaisia tehtäviä, joita lapsi ja huoltajat voivat täyttää bingovihkoa tehdessään. Tehtävien pohjat ovat valmiita. Ne vaativat vain tulostamisen ja muiden tarpeellisten tarvikkeiden varaamisen oheen. Bingoa edistettyään lapsi voi yhdessä perheen kanssa päiväkodissa täyttää tehtävien sisältöjä, esimerkiksi liimata auringolle seteen. Näin päiväkodissa saadaan yhteisesti näkyviin tehtyjä tekoja. Koko perheen bingo on aikuisjohtoinen, mutta lapsilähtöinen tapa osallistaa varhaiskasvatuksen piirissä olevia lapsia ja heidän perheitään kestävien valintojen tekemiseen arjessa. Koko perheen bingolla voidaan tukea ympäristökasvatusta sekä luoda mahdollisuuksia yhteiselle tekemiselle.